tämä sosiaalisesti rakentunut vaikeneminen tarkoittaa sitä, että väki tietää jostain asiasta, mutta kukaan ei puhu siitä arjessa, koska se on liian nihkeä tai vaikea. Tätä on ollut paljon Pohjoismaissakin esimerkiksi ilmastonmuutoksen suhteen. Viime syksynä kuultiin jopa helsinkiläisessä joukkoliikennevälineessä keskustelu ilmastonmuutoksesta, mikä olisi kuitenkin ollut vielä 3 vuotta sitten käsittämätön asia.